Tänään on torstai, elokuun 14. päivä 1997 ja haastatteluvieraana täällä Fiatset Pop-arkistossa on Herbert Katz. Tervetuloa. Kiitos. No niin, kerrotaan, tai aloitetaan ihan semmoista perusasioista, että kerro missä ja milloin olet syntynyt ja oliko perheessä musiikillista taustaa? Synnyin vuonna 1926, 10. joulukuuta Turussa. Joo. Olkoani 3-vuotias, niin me muutettiin Helsinkiin. Joo. En mä voi sanoa, että oli mitään musikaalisuutta tai mitään harrastusta sen kummemmin, mutta kiinnostusta oli. Joo. Perheessä kyllä. Joo. Tää, oliko teillä kotona mitään soittimia? Ei. Ei. Missä vaiheessa sitten itse... Muuta kuin levysoitin. Levysoitin, joo. Niin. No missä vaiheessa sitten itse innostuit? No, tämä tapahtui vuonna 1940. Joo. Sodan aikana niin oli semmoinen amatööribändi, niin ennen sitä. Tietysti niin mä sain isältä hankittua rummut itselleni. Se oli mun ensimmäinen soitin. Joo joo, minkä ikäisenä? 13. Joo. 13-14. Joo. Ja sitä sitten harjoiteltiin kotona niin paljon kuin uskallettiin, kun heitettiin ulos sieltä. Niin, ettei naapurit hermostu. Niin. Joo. Ja sitten... Kamerilla oli amatööribändi, siellä oli muun muassa Börje Sundgren, Erik Lindström, Jussi Lackman, mitäs muita siellä oli. Muun muassa oli rumpalina semmoinen kuin Paul Hill. Mitäs siellä oli muita puhaltajia, mä en oikein muista nyt tarkkaan. Joka tapauksessa siellä oli myöskin kitaransoittaja. Joo. Lehtonen, joku semmoinen paljon. Ja mä pyrin sitten, juu, siinä oli trompetistin, oli Sal Furman. Aha. Ja Furman. Vanhempi veli vai? Nuorempi veli. Ai nuorempi? Nuorempi. Aha. Joka sitten lopetti soittamisen kokonaan. Ja minä sitten kavereiden mukaan, pyrin sinne mukaan soittamaan, soitin rumpuja. Mutta ilmeisesti kävi niin, että bändi tykkäs, että se vakituinen Paul Hill oli parempi. Niin ne yllytti mua alkamaan soittamaan kitaraa. Joo. Koska se kitaristi, joka siellä oli, niin ei ollut ehkä heidän mieleen, en tiedä. Joo. Ja sit sä rupesit opettelemaan. Ja näin mä rupesin opettelemaan. Sain sitten, möin ne rummut ja niillä rahoilla ostin ensimmäisen kitaran. Joo, mistä sä ostit sen? Mä ostin sen muistaakseni Arpiaiselta. Joo, heti ihan musiikkiliikkeestä. Joo. Ja ihan uuden. Ei, se oli kyllä käytetty. Se oli käytetty, joo. Joo, se oli semmoinen tavallinen reellinen, niin kuin normaali. Akustinen kitara. Akustinen kitara. Joo. Silloin sitten aloitettiin, eikä siihen aikaan ollut mitään kitarakirjoja, ei mitään aineistoa, mistä olisi voinut opetella. Joo. Ja istuttiin Börje Sundgrenin kanssa pianon ääreen ja hän sanoi mulle, että tämä ääni on se. Ja sitten haettiin näin pitkin, kunnes tuli esiin se ääni. Ja sitten seuraava ääni on se ja se ja se. Näin opeteltiin. Ihan kokeilemalla. Niin, soinnut, duuri soinnut, molli soinnut, ne tärkeimmät. Joo. Ja sitten sieltä hän jokin sanotaan siirun ja sitten siitä eteenpäin ja olenpäin, että mitkä ne nimet on ja niin pois. Joo. Se oli sen ajan. Sitten oli kyllä myöhemmässä vaiheessa, muutama vuosi myöhemmin, niin oli semmoinen kitaristi kuin Ingmar Englund. Joo. Ja mä vissiin kävin yhden tai kahden tunnin siellä. Mä sain vähän niin kuin... Että hän opetti sitten. Niin, sanotaan semmoista ihan alkua. Että, perusteita. Niin, että mistä voi sitten jatkaa. Joo. Siinä on kaikki, mitä mä oon niin opiskellut. Sitten ihan itse. Ihan itsekseen. Joo. Joo. Ja sitten mä siirryin soittamaan kitaran silloin siihen bändiin.
Joo, eli tämä oli sitten... 40 tai 41. Joo. No mites, mites perhe suhtautuu tähän soittoharrastukseen? Erittäin hyvin siis. Kannustavasti? Joo, kyllä. Joo. Koko ajan. Että ei siinä ole mitään hämmintä. Joo. Soitatteko te silloin jo ihan jatsia heti? Joo. Se oli kaiken A ja U ja on edelleen. Niin. Ei mikään muu tullut mieleenkään. No en mä nyt sanoisi näin, mutta siis sanotaan, jos mä nyt nykyään soittaan monet vuodet jo, niin kaikki tanssikeikot ja semmoiset on jäänyt kokonaan pois. Niin. Joo. Niin, että silloin tietysti oli sitten sitä tanssimusiikkia. Sitä oli silloin juu, mullahan oli oma orkesteri silloin. Joo. Muun muassa. Soitettiin näillä keikoilla. No miten paljon sä yleensä harjoittelit? Kyllä kai siihen aikaan harjoiteltiin paljon, kun ei tarvitse koulussakaan käymään. Mm. En mä osaa tunteja sanoa, mutta huomattava määrä per päivä. Joo. Joo. Mutta se oli aika kiivasta menoa siihen aikaan. Joo. Muistatko, mikä oli sun ensimmäinen julkinen keikka sitten ja ketä siinä oli soittamassa? Tämä on semmoinen maksullinen keikka. Se oli nimittäin näin, että tämä bändi sai harjoitella vanha, mikä se oli siinä Uudenmaan kanon ja Rovan välillä on semmoinen läpikäytävä, eikö niin? Joo. Tai oli ainakin, en tiedä onko se enää. Joo, kyllä siinä. Ja siellä oli tanssikoulu. Joo. Nyt mä en muista sitä nimeä. No niin. Joka tapauksessa tämä bändi soitti siellä, koska levyjä ei ollut saatavissa. Joo. Sodan aikana. Ja tämä bändi soitti siellä näille tanssikoulun oppilaille. Joo, joo. Ja sille saatiin sitten harjoitusaikaa, saatiin harjoitella siellä. Joo. Siellä kai oli mun ensimmäinen esiintyminen. Joo, ettei tämä oli just tämä Börje Sundgren ja... Joo, tämä sama porukka. Joo, sama porukka, mitä sä mainitsit tuossa alussa. Joo. Se oli ensimmäisiä. En muista, mitä siellä saatiin, mutta ei se montaa markkaa ollut. Koska sehän sä saatiin tämän harjoituksen, että saatiin harjoitella siellä. Niin, sekin oli osaltaan maksu siitä. Niin oli, joo. Joo. Mitäs, muistatko sä, ketä sulla oli semmosia niin kuin ihanteita, esikuvia siihen aikaan, ketkä vaikutti sun soittoon? No, kitaristeista tietysti oli Charlie Christian. Joo. Ja on edelleenkin hyvin suuren merkitys ja antanut sen kitaristi. Mutta sitten hän, mutta se oli kyllä myöhemmin, kun tuli tämä viipo, kun alkoi tulemaan vähän levyjä Suomeen, niin silloin alkoi tulemaan näitä viipo-levyjä. Se sitten vei niin kuin koko sen idean sinne päin. Ja. Onko sieltä ketään nimiä, jotka vaikutti? No siihen aikaan oli näitä levyjä, mitä niitä oli. Silloin oli näitä Charlie Parker ja oli Dizzy Gillespie, oli Fats Navarro ja kaikki näitä. Justiinsa. Joo. Niin, mistä te silloin yleensä saitte silloin alkuaikoina näitä nuotteja ja muita? Kuuntelitteko te radiota vai mistä niitä? Joo, emme me saaneet mistään mitään. Ei ollut levyjä, ei ollut luotteja, ei ollut koulukirjoja, siis esimerkiksi soitinkirjoja, ei mitään. Että kaveri otti levyltä, jos jollain oli. Jaa. Jollain kaverilla oli joku setä Amerikassa, joka silloin tällöin lähetteli jotain levyjä. Sieltä kopsattiin ja sitten radiosta. Jaa. Sitten kopsattiin Melodia Pro ja sitten Sundgren esimerkiksi teki sovituksia ja näin poispäin. Se on ollut varmaan aika... Miten sitten, kun näitä sodan päättymisen jälkeen sitten tietysti sai ruveta oikein kunnolla tanssiakin järjestämään, niin tuliko näitä keikkoja sitten enemmän? Joo, silloin jo. Kun sota loppui, niin oli semmoinen kuin Jaakko Vuorman, oliko se sekstetti muistaakseni, missä oli Eki Lindström. Jaakon veli,
joka tapauksessa se oli semmoinen kiitetti sekstetti. Ja silloinhan jouduttiin tekemään näin, että ensin piti pitää jonkunnäköinen ohjelma ja sitten tanssia päälle. Silloin soitettiin hyvin paljon näissä tunnin tansseissa. Joo. Oliko sulla silloin jo oma bändi? Ei. Oma bändi tuli huomattavasti myöhemmin. Mä olin Jaakko Uolman kanssa monta vuotta kyllä. Ja sitten siirryn vuonna 1948 Onni Gideonin bändiin, jossa mä olin 12 vuotta. Ja sen jälkeen sitten tuli oma bändi. Ahaa. No te ilmeisesti kiertelittekö te ympäri Suomea silloin? Kyllä. Kierrottiin näillä lavoilla. Mutta silloin sai soittaa jatsia lavoilla. Niin. Nyt ei saa. Niin. On mennyt vaan huonommaksi. On. Joo. No mites yleisö tykkäs sitten? Hyvin. Joo. Sehän oli aika uutta. Niin. Ja oli uusi polvi, sukupolvi tulossa, joka oli niinku kasvanut kiinni siihen. Joo. Silloinhan ihmiset tanssijat siellä, ei ne tänään tanssi. Niin. Tänään kuunnellaan aina. Joo. No mites tilasko samat järjestäjät useamman kerran sitten? Joo, kyllä. Koska he varmaan tykkäsivät sitten. Joo, kyllä. Gideonin bändihän oli yksi niitä suosituimpia. Joo. Se oli Teuvo Suojärvi. Sitten ne oli semmoinen rumpali kuin Risto Valari. Joo. Ja Riston jälkeen tuli mun veljeni Ville. Joo. Sitten oli useita eri puhaltoja, muun muassa oli Henkka Nyyman ja Kalvi Hänninenkin oli rummuissa yhteen aikaan. Joo. Siellä 12 vuotta me olin kierreltiin ympäri Suomea. Joo. Ja käytiin myöskin Ruotsissa soittavassa. Joo. Kävittekö te muualla sitten kuin Ruotsissa? Ei Onnin kanssa. Joo. Miten harkitsit sä koskaan mitään muuta, tai onko sulla ollut joku muu päätyö kuin tämä soittaminen? On. Mä olin ensin Westerlundin ja myöhemmin sitten Fatsarilla osastopäällikkönä, musiikkiosaston päällikkö. Joo, että sä olit ihan päivätöissä ja sitten kuitenkin soitit iltaisin. Joo. Kuinka usein näitä keikkoja, oliko niitä sitten? Ei, se oli perjantai lauantai. Silloin ilmeisesti kyllä oltiin vielä lauantai töissä, että kyllä se taisi olla lauantai sunnuntai varmaan. Tämä oli lauantai sunnuntai. Joo. Myöhemmin vasta oli sitten perjantai mukaan. Joo. Ja sitten ei keskellä viikkoa ollut. Että... Oli tietysti jossain, mutta aivan lähistölle. Niin, ettei ei tarvinnut pitemmälle matkustaa. Joo. Soititteko te muuta kuin lavoille, että oliko teillä ravintoloissa? Kyllä me soitettiin, Gideonin bändihän soitti monta vuotta Espilässä. Aha. Joo, että silloin ei tarvinnut sitten kiertää. Ei. Joo. Niin, mutta meillä oli semmoinen sopimus, että me saatiin kiertää sen, kun haluttiin. Niin, joo. Joo. Et sitten toinen bändi, joka tuli tilalle. Joo. Mites onko sulla paljon levytyksiä yleensä? Kyllä niitä jonkun verran on. Mähän olin silloin studiomuusikkona, että ne sen aikaiset iskelmälevyt, siellä mä olen monessa. Aha, että sä oot sitä studiotyötä tehnyt paljon. Joo. Mutta omia levyjä ja semmoisia jatsoja on niitäkin. On tämä sarja Helsinki Jats muistaakseni, joka tehtiin 50-luvun alkupuolella joskus. Joo. Siellä me olen mukana sitten PSO, mä en muista millä levymerkillä, se oli se Helsinki Jazz. En muista. No joka tapauksessa, niin PSO teki sitten muutamia levyjä, missä mä olin mukana. Hacki Björkstenin kanssa, Benny Bailey trompetisti. Peter Sipilä. Joo. Ja sitten oma levy myös.
Joo. Ne oli EP-tä kaikki. Mm. Ja sitten sen jälkeen niin tehtiin muutama LP Hakim Jokstenin kanssa. Ja... Niin ja sitten Ruotsissa on tehty nyt sen jälkeen, kun mä muutin Ruotsiin. Joo, eli palataan nyt vähän taaksepäin sitten, pikkusen hyppäsin turhan nopeasti eteenpäin. Niin tota, sä sanoit, että 12 vuotta on niin Gideonin bändin kanssa, sitten sä perustit oman bändin vai? Hetkinen. Joo, kyllä sen 62-63 perustin oman bändin. Joo. Ja se oli ensimmäinen bändi, oli niin ei, anteeksi nyt, perutaan vähän. Sen jälkeen perustettiin trio Lasse Mortensen. Joo. Se oli Lasse ja sitten oli Eve Annola. Joo. Ja minä olin ketolla. Joo. Sillä soitettiin ravintoloissa. Ja konserteissa oltiin. Joo. Sitten vasta myöhemmin niin tuli mukaan Jaakko Huonma rumpuihin. Joo. Silloin nimi muutettiin mun nimelle tämän. Joo. Mutta siinä oli kuitenkin Lasse Mortensen. Oli jo alkujaan. Joo. Mutta sitten hän siirtyi pois, koska se, että Lasse alkoi laulamaan, on tämän trion syytä. Hän ei ole laulunut koskaan aikaisemmin. Joo. Ja tämä ravintoloitsija, missä me soitettiin, mä en muista mikä sen paikan nimi oli. Se on siinä tennishallia vastapäätä, se on iso rakennus siellä. Onko se Lido? Just! Joo. Siellä. Joo. Ja tuota, he tuli sitten sanomaan, että kyllä te soitatte hyvin paljon, pitäisi laulaa kanssa. Eihän meistä kukaan mitään laulaja. Sitten me päätettiin, että okei, nyt ruvetaan harjoittelemaan triolaulua, sitten se alkaa kaikki. Joo. Mutta eihän siitä tullut mitään, me sanottiin Lassin, että laula sinä. Ja Lassi laulaa. Siitä se alkoi. Joo. Ja sen jälkeen sitten tämä oma bändi, niin jonkin aikaa Lasse oli mukana, mutta hän alkoi sitten kiinnostumaan ehkä enemmän tästä laulamisesta. Joo. Ja jätti sen pianosoiton meidän bändistä ja tilalle tuli sitten Teuvo Suojelma. Joo. Sitten tätä bändiä ajettiin monet vuodet. Niin ihmiset vaihtoi siellä, mutta pääasiallisesti niin oli kyllä Teukka Suojärvi oli mukana melkein koko ajan, niin kuin Heime Annolakin. Joo. Sitten oli puhaltajan, oli Seppo Rannikko ja oli muutamia eri kavereita siellä. Joo. Laulajina oli, ensimmäinen laulaja oli Pirkko Vannola. Aha. Sitten oli Rauni Pekkala, muista oliko ketään siinä välissä. Ei tainnut olla. Joo. Rauni Pekkala oli monet vuodet. Joo. Kuinka kauan tämä koko täysin? Tämä kokoonpano, mä en muista nyt ihan tarkkaan, mutta yhdessä vaiheessa Teuvo lopetti, Suojelmi lopetti ja sitten tuli semmoinen hanolisti, että Olli Koski. Joo. Tuli mukaan ja sitten vaihtoi rumpani myöskin Äijälä, oli Matti Äijälä. Äijänen. Äijänen. Joo. Hän oli mukana ja mutta heitä oli kyllä pitkän aikaa, mutta sitten hänkin siirtyi toiseen männiin ja sitten tuli Nakki. Mikä se nyt on? Koska ei muista näitä nimiä. Nakki Juhansson. Ei, basisti. Jukka voisi muistaa. Joo, Jukka voisi muistaa. Mutta Seppo Rannikko oli hetkään kyllä mukana myös. Ja kiertelit edelleen ympäri Suomea. Kiertelin edelleen ympäri Suomea. Yksi harvinainen tilaisuus, silloinhan tanssittiin vaan. Mm. Oltiin Oulussa, mä en muista mikä se iso paikka siellä tanssipaikka oli. Silloin oli monen mielestä mun nänni niin paras jatsikänni Suomessa. Mm. Se oli just niin tää Suojärvi ja Annola ja joo. Oiling Boiling oli rummassa. Aha. Joo. Ja sitten oli Seppo Rannikko. Niin sillehän meitä oltiin. No joo. Ja tuota, tultiin sinne Ouluun ja
Mulla oli aina tapana ensin lämmitellä vähän soittaa joku jatsituudella. Yleisö, reagoi ja niin poispäin. Ja koko sali oli täynnä ja ne vaan taputti. Se otti hetkiä numeroja silloin alkuun. Sooloitiin ja pidettiin hauskaa. Se päättyi siihen, että kukaan ei tanssinut. Kaikki kuuntelivat koko illan. Koko illan te vaan soitti jatsia. Joo, ja järjestäjät oli ihmeisiä, niin mekin. Tämä oli joskus 60 sitä pahinta tauluaikaa just. Joo, 60-luvun puoliväliin. Niin. Joo. Joo, me otta kaikki suu auki. Joo, että kukaan ei tullut sanomaan, että soittakaa tauluaikaa. Me kysyin monet kerran yleisöltä, että soittaanko me tauluaikaa, ja valsin, ei, ne ruusi vaan. Joo. Se oli aika harvinaista. Joo, kyllä todella. Joo. Sitten niin sitten 79, mulla oli vielä bändi 70-luvulla. 70-luvulla joo. Joo, sitten 79 mä muutin pois täältä. Joo. Ja muutin ensin Saksaan, se en soittanut silloin pitkään aikaa, mutta sitten mä muutin Lontooseen. Mites sä siellä? Mä olin yhden englantilaisen siihen aikaan maailman suurimman musiikkilehden palvelussa, koska he aikoivat perustaa Saksaan oman saksankielisen version. Ja mä tunsin näitä kavereita ja pyysin vaikeremaan. Joo. Ennen sitä niin mä olin markkinointipäällikkönä VLE Murkotehkalla Karkkilassa. Ja näin ollen menin sinne sitten ja sitten muutin Lontooseen ja siellä tuli mukaan yhteen kivaan bändiin. The Wallace Collection, hyvin tunnettu Lontoossa. Ja sitten taas muutin Müncheniin ja siellä soittelin vielä enemmän kuin mä soitin Lontoossa. Siellä oli paljon hommia. Ja mukavaa. Ja sieltä sitten Ruotsi. Joo, milloin se Ruotsi istui? 84 syksyllä. Joo. Ja siitä lähtien sä oot asunut Ruotsissa? Kyllä. Joo. Ja sun ennen Göteborgissa. Joo. No soittelet sä vielä siellä Göteborgissa? Joo, kyllä. Soitan viidessä bändissä. Viidessä bändissä? Joo. Siellä näköjään ei ole tämän tyyppistä kitaran soittajaa, mutta siis musiikallisesti, mitä mä soitan. Joo. Niin on tarvetta näköjään semmosestakin vielä. Joo. Minkä kokoisia bändejä ne on? No ensimmäinen on nimeltään Four Swingers Only. Neljä. Trompetti, klarinetti, bassu ja kitara, ei muuta. Jaa, se on aika mielenkiintoinen. Aika vaativa kokoonpano. Kyllä. Sillä on, käytiin myöskin soittamassa siellä, mikä se on, se Dance Rock. Taanitehtävällä. Taanitehtävällä. Joo, se on Baltic Jazzissa. Joo. Ja sitten ei olla aika muualla ulkomailla sen kanssa. Sitten olen soittanut monen vuoden Swing Bullaget, siinä trompetti, tenori ja komppi. Joo. Ja sen kanssa käytiin myöskin siinä paljon tehtyä ja sitten käytiin tämän Olla-kielpä täällä Storyvillessä. Joo. Se on 6-miehinen bändi. Sitten on yksi 9-miehinen bändi, missä on 5 puhaltajaa. Ja senkin kanssa me käytiin Storyvillessä. Joo. Se onkin hyvä bändi, siitä mä tykkään. Ja myöskin Swing Bullaget. Joo. Ja sitten on 2 isoa bändiä. Oikein big band. Joo, se on Ennyväksin. Soitetaan, mä joudun soittamaan rytmikomppia, mutta myöskin soolovuoroja. Joo. Sooloja. No. Vielä palataan näihin Suomen aikoihin, niin olitko täällä koskaan missään big bandissa esiintymässä vai? Joo. Kunhan mä nyt muistasin näitä kaikkia, Lindströmin Ekillä oli aikanaan yksi bändi. Joo. Oltiin tehty joku TV-ohjelma myöskin. Joo. Mitäs muitakin bändejä? Ei sen kummempia soolobändejä ole ollutkaan oikeastaan. Ei ole, ainakaan muistaakseni. Voi olla, joku on unohtanut. Joo. Nyt vielä just näistä TV-ohjelmista, kun sä sanoit, että Ekin
bändin kanssa te teette TV-ohjelmaa. Oletko sä yleensä muita TV- tai radioesiintymisiä, onko sulla ollut? Ei paljon. Joo. Jossa oli aina kun tarvittiin komppikitaraa tai jotain kitaristia, niin melkein aina mä olin siellä. Joo. Kun oli ruotsalaisia tai amerikkalaisia vieraita, niin aina. Aina sinä olet kuitenkin mukaan. Joo, kyllä. Joo. Samoin TV:ssä. Joo. Ja siellä sitten tehtiin semmoista ohjelmaa kuin Iskelmäkaruselli. Joo. Jossa mä olin mukana 3 vuotta muistaakseni. Mhm. Ja muita ohjelmia myöskin. Joo. Paitukäessä olin silloin tämä Iskelmäkaruselli. Joo. Entäs sitten, ootko minkäänlaista opetustyötä tehnyt? Oli mulla aikanaan 60-luvulla keskivälissä jossain. Oli muutamia oppilaita. Yksityisoppilaita ihan? Yksityisoppilaita, joo. Sitten se joku loppu. Lopetin sen touhun. Kävi vähän hankalaksi. Joo. Asunnon takia ja kaikkiin tuli lapsia ja kaikkiin. Niin joo, että se sitten. Se oli ennen 60-lukua. Täytyy olla 50-luvun lopulla joskus, muistaakseni. Joo. Muun muassa semmoinen muusi kuin Pekka Stilander. Joo. Kävi muun muassa. Aha. Hän siinä posittoi niin bassoa soittamaan. Joo. Ja kyllähän soittaa ihan kitaraa. Ai soittaa vielä? Kyllä, kyllä. Hän siirtyi bassoa, hän soitti. Jonkun aikaa ainakin se on. Joo, mutta ainakin nyt viime aikoina, mitä mä oon nähnyt, soittaa ihan kitaraa. Joo. Joo. No sit oot sä tehnyt mitä sävellyksiä? No muutamia joo, semmosia jatskapalita. Joo. Vuosia. Onks niitä levytetty? Yksi on levytetty Ruotsissa. Ei ole, anteeksi. Ei ole levytetty. Se on totta. Meidän piti levyttää. Aha. Mutta siitä ei tullut vielä mitään, mutta voi olla pyytetty. Joo. Mites muuten, sulla on työllisyystilanne ilmeisesti ollut aina hirveän hyvä, että töitä on riittänyt. No kyllä on ollut aika hyvä joulukuun lopuksi, voi sanoa. Huonon opin aikana oli aina jotain tekemistä. Joo. Että keikkoja on riittänyt. Joskus enemmän, joskus vähemmän. Joo. Mitäs mieltä sä oot yleensä tuosta keikkapalkkioista? Nyt mä en tiedä tämän hetkisestä palkkioista täällä Suomessa. Niin, Suomessa et tiedä, mutta siihen aikaan kun sä olit Suomessa, niin mitä sä... Ainahan ne on ollut liian pienet. Niin, niin sanoo kaikki. Niin sanoo kaikki muusikot. Niin on, näin on jo. Joo. Tämän päivän tasosta en tiedä yhtään mitään. Ruotsissa se on niin ja näin, sanotaan. Ei hyvä, mutta ei huonokaan. Joo. Mitäs vähemmän saa? Niin, tietysti, koska jaettava menee useammin. Näin on, joo. Joo. No mennään sitten tuohon Ruotsin aikaan. Sä oot sielläkin tiennyt, kun sanoit, että sä oot levittänyt sielläkin. Joo. Levitetty tämän 9 miehen bändin kanssa, missä oli solistina Gunnar Nilsson, Silja Blue. Hyvin tunnettu ruotsalainen. Aha. Joka usein kävi Suomessakin kiertelemässä meidän kanssa, Olli Niinanen kanssa. Joo. Ja sitten yksi Big Band-levy tehtiin, jossa on ruotsalainen laulaja. Joo. Muita ei ole tehty toistaiseksi, mutta on tekeillä kyllä. Joo, että sä oot koko ajan aktiivisesti kuitenkin mukana. Joo, kyllä. Silloin kun sä muutit Ruotsiin, niin muutit sen musiikin perässä, työn perässä vai? Ei, kyllä se oli etupäässä työn perässä. Joo, että sulla oli siellä... Tää saksalainen lehti, sitä ajettiin monen vuodet siellä kyllä. Jaa, no, 79-84 silloin se lopetettiin. Joo. Silloin mun työt loppu siellä, mutta mä sain englantilaisen yhtiön. Tulin englantilaisen yhtiön Skandinaavian edustajaksi. Joo. Musiikkialalta. Joo. Se oli siis Suomi, Ruotsi, Norja ja Tanska. Kyllä. Sen takia me muutin silloin. Silloin Ruotsiin sitten, että... Niin, Göteborg oli siinä mielessä paremmassa paikassa lähellä Tanskaa, lähellä Norjaa, vähän kauempana Suomesta. Ja Göteborg on yksi niitä tärkeitä paikkoja, missä on musiikki... Tapahtuu hyvin paljon musiikkia. Siellä on hyvin kaikki suuremmat...
maahanpuolijat on siellä. Aha, joo. Se on hyvin tärkeä siinä mielessä. Joo. Ja sitten ne toimin monet vuodet siellä heidän edustajallaan, kunnes Ruotsin edustaja tarjosi mulle sitten töitä hoitaakseni heidän musiikkiosastoon. Mm. Ja sitten mä lopetin tämän englantilaisen homman ja siirryin ruotsalaisen firman palveluksen. Joo. Josta mä menin eläkkeelle 92. Joo. Nyt sä oot sitten eläkkeelle ja soittelet. Joo, kyllä mulla on oma pieni firma, ja teen kiertelen markkinointi, konsultti tehtäviä edelleen. Aha, joo. Niin. Ei sitä kokonaan kopi. Kannata istua tekemättä mitään. Niin, eipä tietenkään. Mä aina matkustellut ympäri maailmaa ja myöskin Suomessa, niin se menee verran. Niin, ei saa olla paikallaan. No, puhutaan vielä noista festivaaleista, kun sä sanoit, että sä oot tuolla tallitehtäällä Baltiksessa ollut näiden ruotsalaisten bändien kanssa. Kävit sä näiden sun omien suomalaisten bändien kanssa koskaan missään? Oliko silloin vielä festivaaleja? Ei niitä ollut paljon. Porjaan oli silloin melkein ainoa suurempiin tapahtuma. Joo. Silloin mä olin soittamassa, mutta ei olla bändin kanssa. Me oltiin Teuvon suojelmani mukana. Teuvon ja minä vaan oltiin muissa yhteyksissä sitten suomalaisten soittajien kanssa. Joo. Joo, oletteko sitten näiden ruotsalaisten bändien kanssa sitten käynyt muualla? Joo, me ollaan käynyt Tanskassa monet kerrat, Saksassa. Joo. Ja Suomessa sitten. Suomessa, ei, joo. Oletteko sitten muualla festivaalilla Suomessa kuin täällä Baltic Jazzissa? Ei. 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 Se on Baltic Jazz on aina. Niin, mä kävin sitten solistina Helsinkiin. Aha. Tuolla niin. No joo, minkälaiset sulla on yleensä sun omat tulevaisuuden suunnitelmat tässä vielä? En tiedä, että jos nyt kovin paljon tulevaisuutta tässä iässä enää oo, mutta se minkä on, niin jatkan sitä mitä tein. Joo. Ei mitään muuta. Soittamista niin kauan kuin jaksaa. Joo, niin kauan kuin on pääsiä pysyy terveen. Joo. No mitäs? Töitä myöskin jatkan kauan kuin joo. No mitäs oot sä kuin tiivisti yleensä pitänyt tänne Suomeen päin yhteyttä, että mikä sulla on mielikuva suomalaisen nykyjatsin tilanteessa? Mä en näitä nuoria uusia muusikoita tunne yhtään. Joo. Niistä mä en voi sanoa, mitä ilmeisesti hyvin, hyviä muusikkoja on nykyään olemassa, niin kuin joka paikassa maailmalla. Niitä on joka paikassa erittäin hyviä muusikkoja tämä. Mutta mullahan on poika ja lastenlapsia täällä Helsingissä. Niin. Että silloin tällöin käydään aina. Joo. Onko sun poika sitten mitenkään musiikkibisneksessä mukana? Ei. Ei? Ei. Eikä pojan poikakaan, mutta pojan tytär on hyvin musiikallinen. Aha. Erittäin soittaa kuivua. Joo. Käy musiikkikoulu. Joo. Tämä on kuitenkin suussa jatkunut sitten. No näköjään, jos siitä sitten tulee soittaja, sitä mä en tiedä. Niin, mutta ainakin hyvä harrastaja niin sitten. Niin on, joo, kyllä. Soitellaan välillä yhdessäkin. Ahaa. No. Mullahan oli tytär, josta olisi voinut tulla hyvä pianisti. Mutta hän kuoli 14-vuotiaana onnettomuudessa. Hänen kanssaan me soitettiin hyvin paljon kyllä yhdessä. Joo. Että ei sen kummempia. Joo. Mä en osaa sanoa mitään. Ainoa, jonka mä tunnen näistä nuorista kavereista, on Sarpila. Joo.
Mä oon soittanut. Mä oon käynyt Ruotsissa, ollaan soitettu yhdessä. Te ootte soittanut yhdessä? Joo, kyllä. Joo. Sä oot ilmeisesti soittanut tämän, niin kuin vanhemman kaartin melkein kaikkien muusikoiden kanssa. No, melkein näin voi sanoa. Joo. Kyllä. Kyllä, että monipuolinen, monipuolisesti nähnyt Suomen musiikkielämää. Joo, olen soittanut Kullervo-Linnan kanssa. Ai jäätä. Ja humppaleikkojen kanssa tai olen tilapäisesti. Tilapäisesti, joo, mutta kuitenkin. Joo. Ja sit... Siellä se on täällä. Joo. Okei, tätä on ollut ihan tähän vielä. Niin, tuli vaan mieleen, että yksi hyvin tärkeä trio, joka siihen aikaan oli hyvin suosittu, oli Erik Lindströmin Hot Trio. Siinä oli haitari, jota Eki soitti. Sitten oli Ekin veli Ulle, soitti bassoa ja minä olin sitten kitaristilla. Hyvin paljon soitettiin monessa paikassa. Se oli hyvin suosittu siihen aikaan. Mihin aikaan tämä oli? Tämä oli joskus 50-luvulla muistaakseni. Joo. Keskivälissä siinä jossain. Joo. Tämä, oliko tämä siinä ohessa, että sä kuitenkin soitit tuota Gideonin bändissä, mutta tämä oli sitten niin kuin kakkosbändinä vai? Joo, vai muistaakseni se oli näin. Joo. Kyllä. Et samanaikaisesti sitten. Joo, että, kyllä. Kun toisella ei ollut keikkoja, niin toisella oli vai? Niin, koska Lindström myöskin oli siinä aikaa onni. Jaa, juu, oli siihen aikaan mukana vielä. Joo, ennen kuin hän perusti omansa. Joo. Sitten. Joo. Näin. No niin, vieläks tuli jotain muuta? No ei, no, tämä oli yksi, joka oli minun mielestäni mainitsemisen arvoinen. Kyllä, se ei. Se on aika harvinainen. Joo. Minkä tyyppistä, niin kuin se nimi sanoi, hot, niin tota... Swing-musiikki. Swingia, joo. Joo. Aivan näköistä. Joo. Jotta ei paljon tanssimusiikkiä, ei soitettu. Joo. Siinä kokoonpanoa. Joo, että se oli, joo, oli se sitten enemmän konserteissa vai missä? Joo, teissä? Ja sanotaan, kun oli iso bändi, jossa me oltiin mukana, niin silloin pantiin trio esille ja muut meni paussille. Ja... Ai, tällä tavalla. Näin, joo. Joo, joo. Mutta kyllä soitettiin, silloin ei ollut konsertteja oikein paljon, niin oli kyllä. Tanssissa etupäässä joitakin konsertteja kyllä harvinaista. Mm. Oliko vielä sitten jotain muita kokoonpanoja, mitä sinulle tulisi mieleen? Niin, silloin sodan aikanahan tuli Virosta hyvin paljon muusikkoja. Karkulaisina lähtivät karkuun Virossa, niin siellä oli paljon muusikoita. Jaa. Hyviä muusikoita. Ja eri, nimenomaan yksi muusikko, joka on jäänyt mieleen, oli viulisti Boris Kuhn, joka tehtiin, muistaakseni tehtiin sellainen asetaattilevykin, joka varmaan on Jaakko Vuorimalla tallella. Ja se oli sodan aikana. Ja se, silloin oli konsertti Balderin salissa. Ja silloin hän oli mukana tällä erittäin. Joo, joo. Siellä oli Jaakko Vuorimaa, oli Eki Lindström. En muista kuka oli pianisti vai oliko siellä pianisti jo ollenkaan. Siellä oli viulu ja komppi. Joo. Aika mielenkiintoinen. Joo, se muisto mieleen kanssa. Joo. Niitä varmaan on enemmän kuin vaan saa kaivettua ne esiin. No joo, pistetään nauha vähän aikaa pois, jos tulee vaikka mieleen. Joo, tästä vielä tästä asetaattilevystä, niin minkä kappaleen te soititte siihen, muistatko? Jos en väärin muista, niin oli se Honeysuckle Rose tai Exactly Like You. Joo. Nyt mä en muista ihan tarkkaan. Joo. Missä tämä sitten tehtiin tämä levy yleensä? Missä oli mahdollisuuksia sodan aikana tehdä? Oltiinko me studiossa vai oliko se niin, että se otettiin ensin nauhalle semmoiselle kereslangalla. Niin. Olin silloin vaikka niitä koneita. Jaa. Ja sieltä vietiin asetaattilevylle. Mä en muista ihan tarkkaan. Sieltä Jaakko varmaan tietää enemmän. Joo. Joo. Joo, että hän oli siinä mukana kuitenkin. Joo, se oli hänen bändi. Joo. Ja sit...
Eli näitä asetettelivyjä, niin tehtiin sitten yksi ainoa kappale vai? Muistaakseni joo. Joo. On se ollut. Mä en muista, olisiko ollut Jaakko Muodonkivikin mukana siellä. Mä en muista nyt ihan tarkkaan. Siitä on, tää on joskus 40. Tai se olisi ollut 42, 43, jotain tuommoista. Joo, että sä oot ollut itsekin ihan todella nuori poika. Joo. Mutta mukana innokkaasti soittamassa. Kyllä, kyllä. Joo. En mennyt muuta tällä hetkellä. No niin. Semmoisia juttuja. Kyllä, tässä on kaiken näköistä mielenkiintoista tullut esiin. No niin. Hyvä, kiitos oikein paljon. Kiitos.